Lybeckärillä kouluun kuljetaan monilla eri tavoilla, pidempien ja lyhyempien matkojen päästä. Yleisimmin tullaan kävellen, pyörällä tai linja-autolla. Osa tulee myös omalla autolla tai mopolla. Haastattelin koulun oppilasta, joka kulkee kouluun kävellen. Mitä hyviä puolia kävelemällä kouluun tulemisessa on? No minun mielestä siinä on se hyvä puoli, että se kävely käy liikunnaksi, niin ei tarvi miettiä sitä, sitten tarvitsisi erikseen käydä salilta tai jotain muuta liikuntaa harrastaa. Mitkä ovat huonot puolet? No ehkä se, että jos sulla on tosi pitkä koulumatka, niin siinä menee sit aikaa ja sun täytyy niinku paljon aikaisemmin nousta sit ja valmistautua. Omalta arvioltasi, kuinka pitkä koulumatkasi on? No mun koulumatka on suunnilleen puoli tuntia mun kotokoululle. Oliko reitti koululle helppo muistaa alkuvuonna? No ihan ekoina päivinä mä meinasin välillä kyllä eksyä, mut kyllä se sit pikkuhiljaa luonnistui ja nyt mä tietenkin osaan ihan hyvin.